have they done to you? I guess not everyone loves my carefree approach to protecting the universe. Sorry I couldn't save you, but I programmed the gateway. You must stop the tribe. I think this is the end for me, guys. Try not to blame yourself. No! What do we do? We save our worlds and get our friends back. Yeah, and then we kick Vortex butt. Oh no! Expo! Do not die! No niin, morjesta! Se on Teri täällä, että tullaan Lego Dimensions läpipeluun pariin. Viime jaksossa me käytiin siellä ihme Dimensions. Olikohan se niinku Lord Vortekin joku ihan oma maailma ja yritettiin pelastaa meidän kaverit sieltä. Mutta ei. Lord Vortex sitten jotenkin yhdisti ton, oliko se Metal Beard, eli metalliparta. Se on tosta Wildstyle jostain maailmasta, te varmaan tiedätte sen paremmin, kun mä en ole Lego Movieta pelannut. Sen se yhdisti, Supermanin yhdisti ja sitten ton Frodon. Niistä tuli niinku trio. Eli semmonen hirveä jättiläinen, se yhdisti kaikki ne kolme ja meidän pitäis vissiin mennä niinku piäkseemään se. Mennään kattoo mitä meidän pitää tehdä. This isn't Gotham. Nor is it Middle-earth. Unless they've redecorated. It's the Octan Tower. Except gravity's all wrong. Gravity's all wrong? I think I would have noticed something like that. As I was saying, we should be falling towards that. I mean, I'm glad we're not. The Tri's already altering this dimension. Let's move. Oh no, toi vaan jotenkin näyttää niin hitokseen häröltä. Okei, tohon tarvitaan sähköä. Me ei pystytä pistää mistään päälle sitä. Ei hetkon, onks täällä jotain? Jep, ei oo työkaluina, jossain toisessa batsuitissa. Mennään sitten tänne näin. Oh my god. We control the elements. We control all the gateways. No you don't. Similar to those we have acquired. Okei, okay, elikkä meidän pitää tehdä color koodi ilmeisesti, mutta mistä me saadaan pistettyä noin päälle, noin. Oi, be reborn. Miten se kannat menit kuolemaan jo? Siitä me saadaan rakennettu. Tokataan nää viholliset tästä eestä, sori kolonkku. Ei ollut tarkoitus sua lyödä. Gandalf, do what you do. Aha. Tuliko se sieltä nyt sit? Pystyykö niistä rakentamaan? Pystyy ilmeisesti. Tuleeko siitä se? Ei, siitä tuli Batmanille homma. Batman vetää tänään. Mä luulen, että me ollaan vähän niinku pelin loppuun lähestymässä. Tässä ei oo enää hirveesti pelattavaa tai maailmoja jäljellä. No niin, nyt se on Gandalfin vuoro. Gandalfin vuoro. Noin. Sä oot Gandalf sanonut on varmaan miljoona kertaa. Onks siinä nyt tarpeeksi onks toi Wildstyle homma? Ei, kun nyt nämä elementit tuli käyttöön. No elementit, onks mä nuullut? Mä luulen, että toi piti color koodi tehdä. Käydä sitten täällä. Oho. Mun ei ollut tarkoitus tehdä. Itsemurha. Itsemurha ei ollut tarkoitus tehdä. Mun on tarkoitus mennä tästä tänne. Ja sitten sähköä pistää. Käytän sitä Diamonds. Dimensions sinia. Noin. Oh, kato, kuka sai toi blogi. Mikä se on? Mikä siitä tuli? Kultaisia blokkeja vaan. Eikö niistä tullu muka mitään? Lame. Mä oletin, että niistä olisi tullut jotain järkevää. Vähän sanoin joku salaisen jutun, mutta en mä sit saanutkaan. Nyt me tarvitaan tätä maa-elementtiä. Moi. Mikä siitä tulee? Oh, come on, Trio, nyt me tullaan sun luokke. Oh no, nyt rupee kyllä kuumottaa. Jaha, me tarvitaan varmaan vettä. Ei ku hetkonen, ei mulla oo vettä. Mulla ei ole vettä, piru viekö.
Otetaan sitten paikat. Tähän menee ihan pirstaleeksi tää paikka. Oh, take this. Heitä vaan, mitä? Roskapalloja tai jotain maapalloja, mikä tää? Tosta pystyy rakentaa jotain, mutta... Curious arrangement, kyllä. Mulla tulee ainakin tommonen punainen portraali näkyy tossa noin. Come on, pojat. Älkää ottako turpaan niiltä. Noi. Saadaanko me nyt tää rakennettu tästä näin? Mikä tästä tulee? Nyt on edes yritä ampua meitä toi trio. Mikä tää on? I can do this. Kenen homma tää? Jaa, tää on jonkun... Onkohan toi Ninjakosta? Häkkin terminaas. Sen kyllä pystyis vuokraamaan, mutta se maksaa. Mulla ei tarvitse ihan tarpeeksi rahaa olla. Hire the hero. Pystyy tärrikko. Pysty, nice. Oi, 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 osu sähkö. Ei bugi vaan, mä pääsin sieltä pois mitenkään. Come on, Gandalf. Et oo tosissas. Mä en pysty... No niin, pystyn mä vaihtaa. Kattakaa nyt, Gandalf on ihan lukossa. Oi että. Sitä ei pystynyt rikkomaan. Siitä tuli tommonen, no niin. Sitten Batman heitä siihen se Batwing, noin. No mitä siitä tapahtuu? Meneekö sähkö pois tai tuliliekit pois? Sieltä tuli switchi ilmeisesti. Switchi tuli siitä. Hypätään sit siihen tai painetaan. Huinikkä. Hetkonen, meillä ei siltäkään tuota, meillä on vain jääelementti. Pystyykö jääelementillä jotenkin pakasta? Eikö tuo sähköelementti? Voi, piru viekö. niin, mutta meillähän on tulielementti kans, joo. Pystytään menee sitten tulessa. Jees. It's truly dangerous. Hei, kaveri. Täältä tulisi vähän tulta. Ei se teho toi noin. Viru viekö. Ja päästä vielä taistelemaan sen kanssa. Täältä tulee hyvää musiikki. Everything is awesome. Du. Rikotaan nyt kaiuttimet sitten. Noi. Ja sitten rakennetaan jotain siihen. Mikä siitä tulee? Mikä se on? What is this? Juu, nyt mä ymmärsin. Tarvitaanko tuohon Wildstyle? Ai, kun menihän Batmanin siitä. No niin. Oh no, me jouduttiinkin portraali. Oh no! Tää on tää kamaakin niska. Mitä ihmettä. Ei niitä tarvii edes väistellä. Oh no! Miten me päästään pois täältä? Hei! Miten mä pääsen pois täältä? Oh my god! No niin, nyt näyttää siltä päästiin pois. My stuff. As you can see, nothing can stop us. Lord Vortex, one true dimension will be a reality. No. Foolish trio yrittää. Yrittää aivo pestä meidän. Hetkone. Meillä on toi pienennys. Joo, mennääs tonne noin. Kattokaa, tuossa näkyy jotain päitä. Hyi hitto. Vai mitään? Onko se tikkareita? Mitä täällä on? Siinä on tommonen. Nyt tarvitaan niinku normikokoa tolle Batmanille. Noin. Myöritetään tätä näin. Mitä sieltä tullo? Gandalf! Tarvitaan sun mätsikkiä. Noi. Mikä sieltä tulee? Niin se pystyy... Ittees päin pistit se sitten. Mitä ihmettä. Noi, pystyykö se kiipeä niitä? Et. Sut tarvii pistää normikoko, noi. Onks täällä vaan tällä tavalla jotain salaista? Ei. Yes, we have to stop this madness. Näitä pystyy pomppimaan näitä pitkin. Bam, son!
Noi, mitä täältä löytyy? Jotain kiiltävää. Ah, niin sitten pystyy rakentaa jotain. Tekin tulitte perässä, mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Gandalf, susta tulee nyt pieni. Noi. Ja sitten vaikka onks Batman siinä? On se Batman, juu. Batman meet sinne niin alle. Ja susta tulee nyt jättiläinen. Noi. Sitten Gandalfi. Gandalfi kiipee tonne noin, niin kyllä pistää se switchin päälle. En mä tiedä, pitäisikö tänne edes mennä, mutta toivon mukaan tänne täytyy mennä. Siellä olisi ollut varmaan jotain siellä vasemmallakin. Hei, Gandalf, mitä ihmettä? Niin ne sinne vasemmalle. Noin. Ja painat siitä. Nope, you can't. Sun pitää olla normikokone. Noin. Ja sitten taas pienennetään se. Noin. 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 Ja sitten käydään tota switchiä painamassa. Ja taas pitää pistää normaali kokoiseksi. Noin ikkä. Hyvä kun on hyppii tuolla perässä, niin mun ei tarvi... No okei, okay, näköjään mun tarvi. Wild style, no. Käy klonkkukin. Klonkku, klonkku, klonkku. Käy... Klonkku tänne näin. Sustakin tulee jättiläinen ihan justiinsa. Noi. Nice. Ja sitten Gandalf jatkaa matkaa. Gandalf. Siellä. Pistetään se pikkuseksi. Noin ikkään. Näin se homma toimii. Oi, siit puuttu piru vieläkö? Mä joudun ihan alusta meneen tonne noin. Siit puuttu palane ilmeisesti, joo. Mä en huomannut ollenkaan. Voi hittolainen. Mennään sitten täältä uudestaan. Onneksi tää pystyy hyppii tällään suhtkot nopeasti. Nämä kohdat. Noin, jäät siihen. Ja sitten Wildstyle. Sä käyt se hoitaa sen homma. Elikkä tänne näin. Ja se on ilmeisesti tämä näin. Suurennetaan sut, että sä jaksit nostaa se. Ja sitten käyt pistää se sen tarvitaan itse asiassa kaksi palaa. Hop! Noin, mistä me löydetään toinen pala? Pystyykö tähän lyömään jotenkin? Mikä tää paikka on? Tästä ei tapahdu mitään. Maailman pyörä, piru viekö? Onko täällä oli toinen. Ei mitään hätää sitten. Ei mitään hätää. Mä luulen, että tossa olisi ollut jonkunlainen puzzle, mutta ei siinä sitten ollutkaan. Ei ollutkaan mikään puzzle. Pystyykö tää täältä asti heittää sen tonne? Pysty. Nice. Noni, Gandalf. Viimeinen switchi. Viimeinen switchi. Pistetään taas normiksi. Noi. Jaha, sit tarvitaan ilmeisesti Batmobile, vai pystyykö tää... Pääseekö täältä johonkin? Ei. Ei pääse. Batmobile, where are you? Tai the Batblaster. Noi. Ladataan toi täyteen. Aa, nyt toi lähtee toi maailmanpyörä liikkeelle tolla. Mitäkään meidän nyt pitää tehdä? Pitääkö meidän hyppää sen kyytiin ja mennä tuolta ylös? Ylös, ylös, ylös. Kokeillaan hyppää sen kyytiin ihan piruuttaan. Noi. Mihin tää menee? Mihin tää menee? Oh, täältä pitää oikein ajoittaa kunnon Mario-hyppy. Pitääkö tänne? Ui, kamala, täällä on örkkejä vai mitä nää? Die. Voisin käyttää itseasiassa Batmania, koska... Hetkone. Tämä näin. One shot, one kill. Jahas. Eikö täällä mitään muuta ole? Mitä täältä löytyy? This is wizard's work. Mun pitää vaihtaa tää Gandalfi tonne oikeeseen reunaan. Noi. Ja täältä ilmeisesti jotain löytyy. Nice! Mä löysin jonkun salaisen itemin. Olipa todella salainen. Hetkon, mihin tää hissi menee? Ylös. Nice! Sorry, no admission. It's trying to stop us from getting in that tower. Let's get inside. You shall not pass! Oh, it's one thing to deny us entry.
but quite another to steal a man's word. Viru viekö vei meikäläisen sanat? Se käytti you shall not pass, kun se on Gandalfin toi niinku toi mitä se aina hokee. You shall not pass. Hakataas nää tästä näin, niin Wildstar pääsee sit saman tien hommiin. Otti klonkku vähän turpaan. Noni, siitä pitää hetkonen, katsotaan ensin mitä täällä on. Rikotaan se ja rakennetaan tää näin. Ah, siellä on joku luuranko. Vedetään se ilmeisesti alestolla Batmanilla. Batmanilla, nui. Tule ales, tule sedän luo. Yes, I want to be doing that. Ah, tästä tuli color koodi. Nice. Tuollakin on jotain, mutta se varmaan tarvitaan. Joo. Tarvitaan joku muu hahmo. Hire a hero. Ah, täällä näkyykin toi color koodi. Mut ei näy kyllä kokonaan. Wildstyle, sä meet hoitaa nyt hommas. Pääst hyppimään tänne näin. Noi. No. Noi. Pääsikö se siitä? Pääs, nice. Täälläkin on color code, nice. Tota. Missä se yksi on vielä? Yksi pitäisi vielä jostain. Ah, tää on Gandalfin homma. Hei Wildstyle, miksi et sä pysynyt siellä? Ah, Liila, okei. Liila. Tässä onkin vaikea color code, koska mä en muista miten nää yhdistellä. Oliko se sininen? Joo, sininen ylös, eli Gandalf. Sä menet tohon keskelle ja otat siitä sen. Ja miten me saatiin violetti? Saatiinko me violetti tosta? Joo. Ja sitten me tarvitaan toi vasempaan reunaan oranssi. Oisko se Batman sitten tonne? Oli nice! Meni kerrasta. Kerrasta meni tää näin. Jaha. Sitten mennään taas portraali. Hirveä matka taas mennä. Huhhuh, mitäs mieltä te olette olleet tähän asti tästä pelistä? Onko tää teidän mielestä ostamisen arvoinen vai meinaatte sitten... Ja nyt on vissi tulossa taas joku uusi Lego-peli, oliko sitten joku Marvel tai joku tällainen. Mä en ole sitäkään pelannut. Hei, Gandalf, nyt hiljaa. What? What is happening here? Mitä täällä tapahtuu? Tuolla näkyy vaan kuin maisemat. Onks tuolla niinku toi Tarus Hormusten herra ja mikä toi yksi on tuolla? En oo varma mitä paikkoja noi on. Päästään varmaan taistelemaan sitä vastaan ehkä. Pistetään nyt paikat rikki varmuuden vuoksi. Moi. Mennään tänne näin. What is going to happen to us? This is it! Your dimensions are becoming one! Lord Vortex will reign supreme! Oh my god, pitäis tossa hyppää! Already too late! Vitsi, toi on muuten pelottava! Eiks ookki? No! Pistää jotain laaseria, hei! Miks tää tulee näitä ihmeen? Aha, me jäädytti. Pirun vihollisia tulee niin pirusti. Okei, nää pystyy lyömään. Nice. Mutta pystytään me rakentaa täällä jotain. Se on niinku se kysymys. Jaa, lisää vihulaisia. Tää tappaa omansakin. Hui. Nyt mä luulen, että me pystytään rakentamaan jotain. Lego-bossi, tapa tietty maare. Ui kamala. Vihollisia. Sitten sen jälkeen rakenna ja sitten lyö bossia. Yleensä se menee jotenkin sillä lailla. Jaa, tää on varmaan joku charkeemishomma. Noi, aika nopea rakentaa. Ei ollutkaan charkeemishomma, se olikin hyppyri. Oi, meikäläinen on ihan mini. Noi. Ele lyö meikäläistä.
Missä mun Batmobilia? No täällä näin. Let's do this. Ois tieltä. I'm coming. Mä oon jumissa. Mä jää toi jyppyri eteen jumi. Puukko. Puukko meikäläisen. Aa, siitä puuttuu palanen. Kato. Tos yppii toi. Noni. Se ei ollut valmis. No niin, menisikö se nyt? Mene. Ei, mene siitä hyppyristä. Noi. I would conclude that this is Metal Deer. Can we free him somehow? Me päästiin sen sisään. Nice. Oho. Metal Deer, saadaanko me vapautettu? Noi. Onko tässä mitään kiirettä? Ei kai. Ei kai. Tän pystyy vissiin hajottaa. Noo. Noi. Rakenna. Noi. Vapautetaan metalliparta. Vedetään se tuosta alas. Noo, sit tuli White Stylelle homma ja sitten vedetään vielä tohon noin. What is going to happen? Ah, tänne tulee color koodi, okei. Okay. Color koodi tulee tänne näin. Hop, hop. Noi. Mitä teillä on? Ah, leikopalikoita vaan tulee. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Mutta pääseekö... Mikä teillä? Ei siellä ole mitään. Saanko tän rikki? Ei. Ei, ku hetkone. Pääseekö täältä niinku... Ei ku täältä pääsee suoraan tänne punaiseen. Joo, joo, joo. Mutta, miksi mun pitäisi päästä tonne ylös? Mitä siellä oli? Ei mitään. Onko tossa jotain? Oi, ei. Massia vaan tulee. Käydäs uudestaan täällä ylhäällä. Uudestaan. Pääseekö tänne? Ei täältäkään tuu mitään järkevää. Aa, elikkä mun pitää tää color koodi. No sehän näkyy tossa noin, okei, elikkä se vaihtaa tota noin. Piru viekö, mähän en älynyt tota noin. Pistääks toi Batmani tonne. Käydään laittaa toi toho. Mikäs me tarvitaan? Me tarvitaan liila. Tuleekohan... Oho, tuleekohan liila tälle? Ei, siitä tuli vaan sininen. Siitä tuli sininen. Kokeillaan uudestaan pistää tuo punainen. Punainen, punainen. Keltainen. Me tarvitaan nyt keltaista sitten. Keltaista. Hetkonen, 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 klonkku. Sulle ei vielä mitään väriä. Noi. Tai itse asiassa tarvitaan Batmanit, että me saadaan vaihdettu tuota. Noi. Mikä sit tuli? Ei mikään. Nyt se meni lukkoon. Mut se aukas ton punaisen. Punainen meillä oli. Elikkä keltainen. Se on Wild Style homma. Wild Style, you can do this. Hop, hop, hop. No, ei sinne. Tänne, noin. Miten sinne pääsee? Siitä. Itse asiassa tarvitaan tämä laittaa. Noin. Noin ikkää. Ja sitten toi violetti. Mikähän se oli? Oliko se sininen? Ei, mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Eikö sit pitäis tulla toi... Toi toi. Vai onko se punainen? Piru viekö, kun ei muista näitä. Äsken mä muistin hyvin, mut nyt en sitten muista. Mitä tarvitaan? Nuhu, ei! Se meni taas... Piru viekö. Nohoi! Sitten Klo... Tai Gandalfi. Gandalfi punas, nohoi! Piru viekö meikälän vähän äsken sekoilu, mutta ei se mitään, ei se mitään. I be free from my cage, like a crab escaping a cooking pot. A nasty mind-controlling cooking pot. Automated recovery rift established. Please enter and keep all arms, legs, and wizard hats inside the rift at all times. Yeah.
Jeho, me saatiin yksi vapautettu. Miksi meidän pitää mennä pois täältä? Mä veikkaan, että meidän pitää mennä uudestaan taistelemaan sitä vastaan. Miksi se Metal Pierno vieläkin tuolta? No onhan se tollain väärinpäin kääntynyt, mutta silti sen pää on tuolla noin. Mitä ihmettä? Aha, nyt tuli hirveä kasa Lego-palikoita. Jaha, täällä on Wildstylelle homma. Mistäs toi Gandalfi tuolta pois? Noi. Noin ikkää. Wildstyle. Sun homma. Täällä. Noina homma. Ui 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 ui, hyppä. Suoraan Hedu. Noin, nousepa ylös, niin hoida tän näin. Mistä? Tohon noin, tohon. Ja tohon. Ja sit tuli joku tykki, mitenkö sitä pystyy käyttämään? Kolmio. Ja pystyn mä ampuu sitä nyt. Millä se ampuu? Ah, siinä on oikein tähtäysmekaniikka. Millä se tähtää? Ah, noin. Nyt se osuu oikeeseen kohtaan. Die! Saatiinko me niinku tarpeeksi iso aukko siihen? Onks se siinä? Tää meni kiipeä sitä pitkin sitten. Nope. Ei, kun siinä on Batmanille homma. Katos vaan, se näkyy niin pienellä, että mä huoman. Batman, Batman, noi. Hoidapa se sieltä ales. Ei, ei, älä lyö mua nyt, noi. No, kuoles nyt. Vetäisikö sen sieltä ales? Nope. Noi. Frodo, my lad, I found you. After so many hardships. Jaha, Frodo on täällä näin ja meidän pitäisi vapauttaa se. Rikotaan nää tästä näin pois. Täällä ei ilmeisesti tarvitse tehdä color code kai. Toivon mukaan. Siellä on ainakin Gandalfille homma. Pistetään hetkonen, siis paino ympyrä. Ah, okei. Okay. Heitetään toi tuolta ales. Hyvä, että mä huomasin sen saman tien. Noi. Ja tota, onkohan täällä enempää Batmanille hommaa? Katsotaan se. Ja rikotaan nääkin noin. Noin ikkään. Mikäs tää? Jaa, ei mulla tommosta. Siellä on Wildstyle homma. Joo, pistetään Batmani pieneksi. Sä meet hoitaan tätä hommaa. Ja sitten klonkku. Klonkku, klonkku. Susta tulee nyt jättiläinen. Noin. Sä pääset viskomaan sitä. Sinne. Hetkonen, se oli vääränlainen palikka. Se oli vääränlainen palikka, otapa pois se. Se oli tommonen erityinen. Se käy varmaan tänne näin. Nohoi. Wildstyle. Ei ku hetkonen, tossakin on yksi tommonen palikka. Onko se ei täällä olla ihan oikeanlainen? Mä veikkaisin. Oho. Klonkku. Noi. Onko tää oikeanlainen? Katotaan. Sopiiko se tuohon? Ei se sovi siihen. Piru viekö. Piru viekö. Älä ota sitä. No. Wildstyle. Mikä tämä homma on? Let's do this. Pistä tonne. Noi. Jaa. Sieltä tuli Batmanille sitten homma. Moi hittolainen. Joutuu ottaa Batmanin ulos tuolta. Batmanista normikokone. No, tules nyt. No, se jäi jumi siihen. Nui. Normikokone. Ja sit vedetään se alas tuolta. Come here you. Moi. Pistetään itseasiassa klonkku, koska sille ei mitään semmoista abilityä, mihinkä tarvitaan. Koska noihin tarvii noita perushahmoja noihin. Klonkku voi pistää tänne. Noi. Ja sitten Batman, susta tulee nyt jättiläinen. Jättiläinen. Ja nostat sen palikan siitä. Noin. Pistät sen sinne niin. Niin klonkku pääsee etene. Noin.
Tää on niinku tiimityötä. Tiimityötä parhaillaan. Hoppista. Ja siitä. Ei, et pysty. Sun pitää normi kokoinen. Noi. Bling. Sinne tuli yksi hoidettu okosti. Sitten meidän pitää varmaan tuota Wild Styliin vai? No, kyllä Gandalfkin käy. Gandalf, susta tulee nyt pikkunen. No, muutos nyt pikkusen. No, ja sit susta tulee jättiläinen. Ja sama Wild Style. Wild Style. Ja sitten susta tulee jättiläinen. Moi! Mut sitten tarvitaan yksi tommonen palanen jostain, hetkonen. Batman. Onko tämä nyt oikee? Ei tää taida sopii tohon noin. Ei, sopi se siihen, nice! Ja sitten pääsee klonkku eteneen täältä. Noi! Ja sitten klonkusta normikokone. Ja painat siitä. Puolet jo tehty tästä näin. Mitäköhän meidän sitten? Me pitää varmaan tulla pihalle täältä. Ja sitten pitää mennä tänne. Eikö vaan. Päästäänkö me heti tänne näin? Tämähän on helppo, eihän tästä tarvii puslea mitään. Oikeesta. Tää on tämmönen helppojen puoli, tää näin. Sitten taas. Oi. Menet sinne viimeiseen. No. Oi. Hop, hop. Kun on apina. Ja Frodo on varmaan meidän. Hei, hetkone. Se jäi jumiin nyt. Jäi jumiin, piru viekö. Noin. Jee, yeah, vielä yksi vitsi ja Frodon pitäisi vapautua. Se on hänessä. Sitten on enää se Superman. Damn. Eikö Robin? Miten Superman? Oletko mä sanonut oikein, että Superman? Ai että, voi että. Meikäläinen vähän derpannu. Joo, Robinhan se on. Die! Pistäs nyt palikoita tänne näin. Robinin, niin mä pääsen vapauttamaan sut. Oi. Mitä sieltä tulee? Ai, sieltä tulee laaseri. Hyvä, kun tää osuu noihin omiin. No! Bam, son! Jäädyttää, tai näyttää toi niinku jäädyttäis. Oh my god. Ai, se löy taas oma. Arrgg! You cannot, you will not free them from my bond. Oh my god, osuu meikäläiseen toi punainen. Rakennetaan tästä näin, mikä tästä tulee. Mikä täältä tulee. Aluksi vedettiin Batmobilesta päin ja sit nammutti sitä tykillä. Ja mitä nyt tapahtuu? Mitä me päästään tekee sille? Onks tää joku laserkanuuna? Ei, tää joku Batmanille. Mikä tää on? Come on! Lopeta se lyöminen. Moi. Batman! Nyt ollaan niinku tää vähän tohon Batmanin. Pitää aina tää valikon kautta. Noi. Mikä se on? Oh, äkkiä sinne. No more Mr. Nice Bat. Nää pitää varmaan rikkoa, joo. Onks tässä joku tietty aika? Noi. Rakennetaan varmaan silta sinne. Noin ikkää. Let's do this. Jahas, elementtipusle. Katsotaan mitä meidän pitää tehdä, eli tuolla on tulta. Tuolla on sähköä, pistää nyt sähköä piru viekö. Noi. Ei se ollutkaan sähkö. No niin, nyt oli oikee. Saanko mä tän vörkkimään jotenkin? Nope. Miksi se toimi? Ei kun niin, se on Gandalf, joo se oli metsikkiä, no niin. Ihme kun ei toiminut homma. Noi. Sitten rakennetaan siitä jotain.
Ai sitten rakennetaan vielä mitä? Minkä takia se oli siinä, se ei sit pysty rakentamaan mitään? Ohoi! Sori klonkku! Me tarvitaan nyt Wildstylea. Mennään nyt veden kanssa sinne, niin sammuttaa noi liekit. Moi! Noho! Varmaan se et pysty tippuu sieltä takakautta. Näin. Ja tästä hypätään ilmeisesti. Eiku hetkona, onks siinä joku hyppy? No. Pysy siellä niin roikkumassa, niin mä vaan päätän. Aha, ei se mennytkään. Mä luulen, että siellä pitää roikkua. Joskus siis pitää roikkua sillain, että se pysyy, mutta pysyykin näin. Nuinikkä. Jahas, me ollaan niinku puolet tästä tehty jo. Jaha, mitäs täällä on? Tähän tarvitaan varmaan joku hahmo. Characters in Fire Element mode can heat and cut walls. Ah, okei. Okei, elikkä me pystytään tohon varmaan seinään vetää jotain tulta. Ohohoi. Se leikkaa sen siitä. Ja sieltä löytyy tommonen kai, mikä pitää sähköttää. Toihan oli kunnon busu. Mui. Aivan, tossahan näkyy oikein selvät sähköjohdot, että pitää seuraava. Seuraava hoitaa, no se kävikin noin. Tämä nappula tästä näin, niin se on varmaan siinä. Duinikkää! Sitten me pitäis vissiin päästä täältä pois. Oh my god! Räjähtääkö tää paikka? Äkkiä pois! With Windjinch. Level complete. Damn, mä oletin, että taas ollut paljon vaikeampi tää bossi, mutta ei tää loppujen lopuksi mikään paha ollut. Ihan mukava tolla, että vapautettiin ne yksitellen. I like it. Teikää siinä muuta. Tosiaan, meikä oli Teri. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes.